taas joulu tulossa on. Pajassa on myös ahkera seppätonttu, Mikko nimeltään. Lasten toiveita lista suuri, kaikille vain älyluuri. Ei ei taaskaan mitään minun pajasta. Tonttu aivan vihastuu ja vimmastuu, malttinsa menettää ja kimmastuu. Ilme kuitenkin kirkastuu, kun ajatus päähän ilmestyy. Peli menetetty ei suinkaan. Voi Mikko kääntää asian voitoksi. Tosta noin vaan. Eiköhän noista hirromuista jottaa hyövyllistä sua. Kaikenlais. Tontulla suuri huoli ja pelko ollut on, jos ei kovasti ahkeroi ja työtä tee, joulun herkut jäädä saa. Vaan huolta ei enää, kun pääsee tonttu pää takomaan, alkaa mieli taas kohoamaan. Pitkään ollut on hiljaista, nyt laitteita käynnissä. Monenlaista. Tontun käsissä syntyy niin suurta ja pientä. Rakkaus rautaan, loputonta. Taitoa tontun sopii tarkastella. Käsityötä, jota kelpaa kiillotella. On Mikon idea mahtava ja suuri. Näin kylvetään lapsille kuntoilun juuri. Tänä jouluna ei pety lapset, ei aikuiset. Tästä kiitos Mikko Tontun suuren oivalluksen. Noilla saadaan Suomen vetelä nuoriso liikkeelle. Otsoapi olla pukki ylyyppi. Jaha! Se onkin puuro aika. Hyvillä mielin voi joulusta kaikki nauttia. Ensi vuodelle luvassa paljon on uutta puhtia.